tämä. Täällä on kohta 20 astetta lämmintää. Siellä on jättipuu. Ja tämmösiä siistejä paikkoja. Sitten veneessä satama ja siellä on näkyykö tässä kalat? Siellä on kaloja siellä vedessä. Okei. Joo. Eikö näe? Näkyy. Siis täällä kaupassa niinku kuivatetaan tälleen vaan lihoja täällä näin. Tälleen vaan laitetaan serranoja. tämmösiä sorkkia. Tai tämmösiä. Ja siitä veistellään. Yeah.